Tervetuloa Puheenäppodcastiin ja tänään puhutaan työmarkkinoista ja näistä edessä hämöttävistä lakkopäivistä. Meillä on saatu saanut vieraaksi Lauri Lyly, SDPn kansanedustaja. Tervetuloa. Kiitos. Ja Mikko Bäribun, perussuomalaisten kansanedustaja. Tervetuloa. Kiitoksia. Joo, Mikko, onko nämä nyt tulevat lakkopäivät, mitä on ilmoitettu ja siihen osallistuu oikeastaan poikkeuksellisenkin laajasti näitä eri liittoja, onko ne, ne oikeuden mukaisia mielestäsi? No vähintäänkin ne on todella surullisia, että tähän on ajauduttu tähän pisteeseen tässä maassa, että lähdetään lakkoilemaan poliittisesti demokraattisesti valittua eduskuntaa ja sen luottamusta nauttivaa hallitusta vastaan näin jyrkillä toimilla, kun nämä lakot tulee olemaan. Niillä on ihan suoria vaikutuksia tämän, tähän kansantalouteen. Ne kohdistuu suomalaisiin yrittäjiin, jotka, joiden toi niin, yritysten kyky kilpailla maailmanmarkkinoilla sekä ihan Suomen sisämarkkinoilla heikentyy näiden lakkojen seurauksena merkittävällä tavalla. Eli onhan ne todella surullisia. Oikeudenmukaisuudesta voidaan sitten varmaan jälkiviisastella tulevaisuudessa, mutta fakta on se, että niillä on merkittävää vaikutusta suomalaisiin yrityksiin ja moneen työntekijäänkin, joka ei halua lakkoilla. Yllättyykö että nämä lakot tulee näinkin laajana? En, en yllättynyt. Uskon, että jos tällä on todennäköisesti nähtävissä myös jatkoa, näin, mä, näin veikkaisin. Joo, mites Laura sitten, SDPn oppositio-näkökulmasta, niin, ja myöskin sinulla on pitkä tausta muun muassa SAK on puheenjohtajana, on toiminut monta vuotta, niin uh, oliko nämä sulle lainkaan yllätyksenä? No ei tullut yllätyksenä, että uh, ensinnäkin se yllätys on ollut ehkä siinä, että tässä ei ole saatu aikaiseksi asiallisia neuvotteluja osapuolten välillä, että nämä on ollut hyvin, hyvin niin kuin yksipuolisia nämä hallituksen toimet, ja hallituksen kirjaukset on suoraan kirjoitettu sieltä työnantajan tavoitteista ja ne on suoraan siellä, siellä tuota, niin, niin, ne kirjaukset ja kun tässä on se periaate ollut työmarkkinoilla tähän asti, että osapuolet on keskenään sopineet kaikista työehtoihin ja turvaan ja, ja pelisääntöihin liittyvistä asioista ja nyt tässä on ää, hallitus hypännyt niin kuin, tavallaan työnantajan rooliin ja ottanut työnantajan tavoitteet hallitusohjelmaansa hyvin yksityiskohtaisesti niin en mä sitä ihmettele, että sitten palkansaajaliike laajasti nyt SAK, STTK ja Akaava kaikki on niin kuin reagoinut tähän ja ne leikkaukset ja ne esitykset ovat todella ramaattisia ja isoja ja hyvin periaatteellisia, joihin varmaan tässä vielä, vielä päästään katsomaan, että mitä ne, mitä ne oikeastaan pitää sisällään. Joo, tuossa kun totesit, että perinteisesti osapuolet ovat sopineet, niin ketkä nämä osapuolet sitten perinteisesti on Suomessa ollut? No, se on elinkeinoelämän keskulitto, EK ja kuntatyönantajat ja sitten kolme palkassa ja keskusjärjestö, jotka on sopineet aika paljon niin kuin lainsäädäntöpohjista ja olleet näissä lainsäädäntökomiteoissa mukana ja kaiken näköisissä taustavalmisteluissa. Ja, ja, ja kun täytyy se historia muistaa, että Suomessa 1940 tammikuun kihlaus oli ensimmäinen, jossa osapuolet tunnusti toisensa. Eli liitot tunnustivat toisensa, että nyt me voidaan ruveta neuvottelemaan työehtosopimuksia ja siitä. Ja siihen tehtiin lainsäädäntöisesti kylkeen, että mitkä on ne pelisäännöt. Ja äh, sieltä lähti kriisin keskellä se neuvottelutoiminta ja tuonne 2000 äh, äh, sitten 1968 tehtiin semmoinen ratkaisu, jossa oli nämä kaikki partit, mitä äsken luettelin, jotka teki niinku keskusjärjestötasolla ratkaisu. Ja siinä tehtiin aika monta tulopolitiisista ratkaisuja ja monta tämmöistä liittokierrosta vuorotellen. Ja, ja nyt sitten 2000-luvulle, kun on tultu, niin tilanne on muuttunut. Ja se muuttui oikeastaan 2007 ensimmäisen kerran, kun EK ilmoitti, että hei ei halua tehdä enää tällaisia keskitettyjä ratkaisuja. Ja, ja silloin tehtiin ensimmäinen liittokierros, sellainen laajempi liittokierros, kun EK ei ollut pöydässä. Ja, ja sitten 2011... 13 ja 15-16 tehtiin vielä laajat keskitetyt ratkaisut, vaikkei enää pitänyt tehdä ja sitten EK muutti sääntönsä, että ne ei enää pääse tekemään semmoisia keskitettyjä Ja Tämä on niin se tausta siinä ja tähän asti on ollut kutumina, että politiikka ei sotkeenut osapuolten niin kuin neuvotteluvenettelyihin, eikä niihin, mitä keskenään on sovittu koska. Muun muassa työttömyysturvan palkansaajat ja työnantajat maksavat puoliksi ansiosidonnaisen osalta. Ja tämä on tavallaan niin kuin, kun jokka maksaa niin ja osallistuu siihen, niin ne sopii keskenään. Nyt tässä mennään niin sivupöydästä siihen pöytään. Mm, Tuosta järjestelmästä hän on sit myös irtautunut esimerkiksi teknologiateollisuudeksi, näin? Ei, niin. teknologiateollisuus on, kun täytyy muistaa, että teknologiateollisuus on ek jäsenjärjestö. Niin. Ja, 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 siellä on, Mut siis tuo... näistä yleis, ne, neuvotteluista? Ne näistä, näistä neuvotteluista on kaikki työnantajaliitot irtaantunut, että ne on niin tässä mielessä. Ja erityisesti metsäteollisuus on se, joka on irtaantunut ensimmäisenä oikeastaan. Mm. Mutta mistä, tämä mistä mielestä kertoo? Eli mikä on se syy, että miksi näin on käynyt? Miksi me ollaan ikään kuin sit ajauduttu tämmöiseen tilanteeseen? No mä luulen, että siinä on ollut heidän kannaltaan se, että he haluaa viedä asioita yrityskohtaiseksi aika paljon – ja, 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 se on se tavoite. Ja, ää, ja halutaan niin tehdä niitä raamituksia vaan. Ja sitten keskitetty ratkaisut on heidän kannaltaan, kun niillä on ollut aika paljon myöskin lainsäädäntöohjausvaikutusta, niin he ovat halunneet sen, ää, sen, välttää. Eläkeratkaisut neuvotellaan edelleen keskitetysti ja, ja, ja sovitaan hyvinkin, hyvinkin niistä osapuolten välillä. Joo, tämä paikallinen sopiminen on tämmöinen termi, mitä tietenkin puhutaan sitten tässä yhteydessä, niin Onko paikallisen sopimisen lisääntyminen hyvä asia? Halu... No, otan Lauri vaikka sitten Mikko voi sen jälkeen kanssa vastata kyllä, siihen ää, monissa työehtosopimuksissa on todella laajasti sovittu paikallisesti, mutta siellä on se pelisääntö on sovittu, että ketkä sopii paikallisesti työehtosopimuksista toisin. Että se, siellä on, ää, se, että siihen on suhtauduttu positiivisesti sen paikalliseen sopimiseen tästä syystä. Että siellä on luottamushenkilö, joka on se pääasiassa se sopia siellä työpaikkatasolla ja työnantajan edustaja sitten, kuka kulloinkin aina, niin on siellä se neuvottelukumppi. hyvänä asiana? Pidän hyvänä asiana silloin, kun se on järjestäytyneesti ja hoidettu. Mutta mä kerron kohta, miksi tää, tässä on ongelmia. Siis mit, mit, mitä on paikallinen sopiminen järjestäytyneesti hoidetusti? No se tarkoittaa, se siis käytännössä tarkoittaa? tarkoittaa sitä, että työehtosopimuksessa on määritelty niinku asiat, mitkä voi sopia paikallisesti toisin. Siellä on työaikoihin liittyviä ja, ja palkkoihin ja erilaisiin kysymyksiin liittyviä asioita, mitkä voi sopia toisin. Ja niissä on ne neuvottelun rajat olemassa. Ja sitten työpaikalla käytetään sitä neuvottelutilaa hyväksi niin paljon kuin halutaan tosiasiassa on, että paikallista sopimista, vaikka on ihan avoin paikallinen sopimus, esimerkiksi teknologiateollisuuden sopimuksessa, niin ne, se ei kovin laajasti ole levinnyt siellä työpaikalla. Se leviää työaikakysymyksiin ja joihinkin työjärjestelykysymyksiin ja tämän tyyppisiin kysymyksiin eniten. Mm. Eli et, se on hyvä, jos se lisääntyy, mutta tämän TESSin puitteissa. Kyllä. Joo. No, mä haluaisin ensin vastata tuohon ensimmäiseen aiheeseen, mistä tässä nyt Kuulin, kuulin pitkän selostuksen. Mun mielestä tammikuun kihlaukseen on siinä mielessä huono vedota, koska se oli 1940 talvisodan jälkimainingeissa täysin erilaisessa. Talvisodan keskellä. Tal, talvisodan keskellä, joo. Täysin erilaisessa toimintaympäristössä hyvä korjaus kuin missä me nyt ollaan tällä hetkellä. Meillä oli oma rahapolitiikka, meillä oli täysin toisenlaiset työmarkkinat. Meillä oli huomattava erilainen esimerkiksi elinkeinoelämän rakenne siinä ajassa ja sen jälkeenkin pitkälle 1900-luvulle, kunnes meillä on alkanut yhä pirstaloituneemmaksi työmarkkinat. Meillä on yhä pienempiä yrityksiä, joissa työskentelee yhä vähemmän ihmisiä. Ja jo ihmiset, kun ne menee johonkin firmaan töihin, niin ne ei ole siellä koko elämäänsä. Ja tämä on muuttanut ihan perustavalla tavalla meidän koko työmarkkinoita. Toisekseen me ollaan päätytty liittymään euroon jonka seurauksena tiedettiin jo siinä liittymisvaiheessa, mitä esimerkiksi SDP kannatti, että lähdetään euroon, että jos valuuttaa, valuuttaan ei saada joustomekanismeja, kuten eurossa niitä ei ole, niin se tarkoittaa silloin, että sen työn, työmarkkinoiden on joustettava. Mutta Suomessa päätettiin jättää tekemättä käytännössä kaikki keskeiset työmarkkinauudistukset. Eli joustomekanismeja ei juurikaan ole, paitsi emupuskurit. Ne on toki. Työ, öö, työntekijäjärjestöjen käsissä emupuskureiden käyttö pääsääntöisesti. Mutta ne on kuitenkin aika pieniä, pieniä tota noin niin, joustomekanismeja. No, nyt me ollaan oltu tilanteessa, jossa Suomi on käytännössä 10 vuoteen kasvanut. Meillä on yli 10 miljardia euroa alijäämää joka vuosi. Tilanne pahenee, työnantajayritysten määrä vähenee. Ja nyt hallitus, kun sai eduskuntavallissa 2023 luottamuksen kansalta, puolueet, kuten kokoomus, perussuomalaiset, ja päätti muodostaa hallituksen, joka nauttii eduskunnan luottamusta, ja joka neuvotteli hallitusohjelman siten, että siellä hallitusneuvotteluissa oli kuultavana yli toista 000 asiantuntijaa. Siellä ei ollut loppareita neuvottelupöydissä, kuten esimerkiksi Rinteen hallituksen neuvotteluissa oli lopparit istumassa pöydissä. Niin se oli täysin erilainen lähtökohta. Kun hallitusohjelma julkaistiin, Elinkeinoelämän puolelta haukuttiin muun mm. muassa hallituksen maahanmuuttopoliittisia linjauksia koskien työmarkkinoita, työperäiseen maahanmuuttoon liittyviä. Eli tämä väite ei viedä paikkaansa, että työmarkkina elinkeinoelämän toimijat olisi saanut määritellä hallitusohjelma, vaan siellä on lähdetty siitä, että päätöksiä, joita tehdään, niillä on työllisyysvaikutuksia, joilla saadaan yhä entistä isompi osa suomalaista töihin, joilla on julkistaloudellisia vaikutuksia, joilla pyritään vastaamaan tähän järkyttävään tilanteeseen, joka meidän julkisessa taloudessa on – jos nämä päätökset, mitä hallitus tekee, sosiaaliturvaleikkaukset, ienee, jos ne ei onnistu, niin me ollaan tilanteessa, josta muualta on silloin leikattava merkittävästi enemmän. Eli on entistä enemmän koskettava suomalaisten ihmisten palveluihin ja itse en halua sitä. Haluan, että suomalaiset on mieluummin töissä, pystyy tienaamaan, jolla me saadaan julkistaloudelle positiivisia vaikutuksia ja ylläpidettyä tämä hyvinvointivaltio. Työmarkkinajärjestöt on ollut kykenemättömiä muuttamaan tätä järjestelmää, joka on tosiasiallisesti ollut heikossa kunnossa viimeiset vuosikymmenet. Ja nyt on oikeasti pakko alkaa tekemään. Ymmärrän, että SAK harmittaa se, että eduskunta käyttää sille myönnettyä valtaa. Ja ymmärrän, että tässä on varmaan tai valtataistelun tavallaan hegemoniaa päällä, että kuka täällä saa päättää mistäkin asioista, mutta tilanne on katastrofaalinen ja nyt on tehtävä jotain. Mitä tulee paikalliseen sopimiseen? Se on hyvä asia, mutta sen ainoa ongelma on se, että tällä hetkellä paikallista sopimista saa soveltaa vain työnantajajärjestöt, siis työnantajat, jotka kuuluvat työnantajajärjestöihin. Ja tämä on se ongelma. Eli jos ajatellaan vaikka tämmöistä kahden hengen firmaa, pientä yritystä, joka ei kuulu työnantajaliittoon, niin se ei saa soveltaa TESSin paikallisen sopimisen pykäliä, vaan ainoastaan työnantajaliittoihin kuuluvat yritykset saa soveltaa niitä. Ja tämä on keskeinen ongelma paikallisen sopimisen pykälissä tällä hetkellä täytyy ensin sanoa, että, että, maailma on muuttunut sieltä 40-luvulta, vaan se kertoo siitä, että silloin on osapuolet vasta löytäneet, niin kuin tunnustaneet toisen. On ruvettu neuvottelemaan työehdoista ja työehtojen merkitys on se, että, että sillä turvataan joku minimiehdot sillä työpaikoilla, niin työaikoihin kuin palkkaa ja muihin liittyen. Se on se, niin kuin se ja kysymys on, että minkälainen neuvotteluasema sillä työntekijäpuolella on, kuinka ne on järjestäytynyt ja minkälainen neuvotteluasema se on, että se minimiehdot, minkälaiset ne saadaan neuvottelupöydässä tehtyä. Ja samassa on työnantajapuolella. Siinä on se neuvotteluasetelmaan liittyvä juttu. Sitten paikallinen sopiminen on tullut paljon myöhemmin. Se on tullut vasta 2000-luvulla noin laajasti ja se on tehty työmarkkinoiden kesken sopien. Ja, ja se on ollut todella niin kuin yksi, ää, mitä me ollaan tehty tässä ää, vuosikymmenten aikana, ja se on ollut yksi väline, jolla on haluttu katsoa näitä erilaisia työpaikkojen tarpeita ja muita, ja, ja sillä tavalla on tehty. Ja muun muassa kiky aikana, kun meillä oli paikallisen sopimisen niin mallipöydässä, joka tarjottiin myös Suomen yrittäjille, niin niille tarjottiin, että samat, Oikeudet ja velvollisuudet, kun järjestäytyneessä kentässä, niin järjestäytymän yritys voi saada tehdä niitä sopimuksia. Mutta se ei käynyt niille, koska siellä oli luottamushenkilö perälauta siinä olemassa, että ensisijaisesti luottamushenkilö sopii. Ja sitä työnantaja Suomen yrittäjät ei halunnut. Silloin olisi menty 2015-2016, prosenttia niistä tavoitteista, mitä heillä oli pöydässä, ne olisi tullut toteutumaan siinä ratkaisussa. Mutta se ei käynyt heille. He halusivat välttämättä sanoa, että, että nyt pitää tehdä tässä niin äh, semmoinen, että he saa sopia toisin. Ja sitten kun tämä paikallinen sopiminen, kun se on niin määritelty, mistä asioista voidaan sopia. Niin ajatus on, että se perälauta pysyy niin kuin kunnossa ja sitten tietoisesti sovitaan siitä toisin. Ja, ja se on se neuvottelumenettely. Ja, ja sitten kun ruvetaan työehtoja heikentämään jossakin yrityksessä, niin kilpailutila näiden kahden yrityksen välillä muuttuu. Jos täällä lasketaan työehtoja kovasti alaspäin, niin se tarjoaa niistä samoja töitä tuonne ulkopuolelle, niin se saa sen paljon edullisemman tarjouksen. Tuo toinen joutuu laskemaan kanssa niitä omia ehtojaan alespäin, että se pärjää siinä. No missä kohtaa se sitten tulee se raja sinne alespäin, että kuinka ales voidaan mennä näiden työehtojen heikentämisessä. Se on myönmarin tai joku vastaava, johon, johon me voidaan mennä. Tämä on niinku tavallaan se, mikä siellä niiden minimiehtojen turva on olemassa. Paremmin on aina voinut sopia ja valtaosalle yrityksiä tämä on ollut ihan niinku normijuttu. Siis Ajateleko sä, että palkansaajalla ei olisi neuvotteluvoimaa vaikkapa ilman liittoja niin kuin lainkaan? Sitten se onkin Myömarin tasolla. Ky kyllä, mä sanon, että se on todella heikko. Sen takia suomalainen ay liike on järjestäytynyt, että ne on sillä korukalla saaneet niitä asioita hoidettua paremmin. Jos se murtuu, niin kyllä työehdot tulee menemään alespäin. Todella varmasti. Se on mm. ihan niinku eks, selkeä juttu. Eikö tota voisi ratkaista kahta kautta, että toinen tapa on miten nyt ollaan tehty Suomessa, että järjestäydytään työn tekijäpuolelta laajasti ja saadaan sitä neuvotteluomaan, mutta toinen lähestymiskulmahan voisi olla, että meillä olisi enemmän markkinataloutta ja enemmän kilpailuyritysten kesken, jolloin ei olisi niin vahvo, että myös yritykset joutuisivat enemmän kilpailemaan toisiaan vastaan, jolloin heidän sisäinen kilpailu myös pitäisi siitä huoleen, että kukaan ei pysty perseillä niin kuin työnantajista myöskään näissä ehdoissa. Mutta siinähän tulisi tämä tilanne, että ne yritykset sen sijaan niillä työntekijöiden ehdoilla. Eli työntekijät pantaisivat niinku kilpailuasetelmaan toisia työntekijöitä vastaan. Ja työntekijöiden asemalla niinku kilpailtaisiin, se ei ole se, mitä me tavoittelemme. Mutta Mut myöskin työnantajat keskenään, että työntekijällä olisi enemmän vaikka alalla eri työnantajia. No nythän voi olla, nythän on. Vapaasti voi valita työpaikkansa. Hmm. Mä en ihan osta tuota näkemystä, että me oltaisiin nyt menossa johonkin majanmairin tilaan, siis e Työehtosopimukset, sopimukset säilyy, yleissitovuus säilyy, eli, eli mikä tavallaan luo sen, että tämä tilanne muuttuu, että me mentäisiin työmarkkinoissa johonkin kehitysmaan tasolle. Että tämä, on, tämä on se perusongelma, mitä mä en ymmärrä liittojen kritiikissä ja heidän hyvien ystäviensä demareiden ja vasemmistoliiton kritiikissä on se, että luottamus työntekijän kykyyn neuvotella omista oikeuksistaan on täysin olematon. Tämä ei, niin -tä ei vastaa sitä todellisuutta Miten työmarkkinoilla tällä hetkellä tosiasiallisesti esimerkiksi pienissä yrityksissä tällä hetkellä toimitaan? Työntekijöillekin on mahdollisuus vaihtaa työpaikkaa. Ja näinhän tapahtuu. Eihän kukaan halua mennä huonoon yritykseen töihin. Eihän niitä osaajia edes ole, joka pakottaa silloin työnantajat tällä hetkellä tosiasiallisesti kilpailemaan niistä osaajista yhä kovemmilla eduilla, yhä paremmilla palkoilla, jotta ne saisivat ne osaajat töihin. Koska se rekrytointi on niin kallista, että siinä epäonnistumiseen ei pienillä yrityksillä ole varaa. Yksi epäonnistunut rekrytointi voi kaataa koko yrityksen. Et työntekijät, mä en tunne yhtään työntekijää, joka ei haluaisi jonkun oman yrityksensä tai yhteisössä menestyvän työmarkkinoilla. Kaikki haluaa sen, että ne haluaa olla toimivissa ja menestyvissä yrityksissä. Se on se lähtökohta. Ja sitten se, että kaikilla työntekijöillä joko osaamisesta tai muusta johtuen, ulkoisesta annista johtuen, niin on, että ei ole sellaista kykyä neuvotella omista ehdoistaan. Ne niin mielellään sanoa, että nyt on joku turva olemassa ja sen mukaan he tekevät niitä. On niin, että kyllä, totta kai työntekijöille me luotetaan siihen, että os, valtaosa varmaan pystyy tekemään, mutta on iso osa niitä, jotka eivät pysty. Ja, ja sitten se, että minkälainen muutostilanne, jos työpaikka menee alta, niin minkälainen turva on siellä sitten odottamassa toisaalla. Että kuinka alle se turva on vedetty ja niin poispäin. Ja, ja sekin vaikuttaa siihen, että minkälaisilla ehdoilla siellä työpaikalla ollaan. Vedetään turva ales, niin myöskin se, että no, no, mä nyt olen tässä vähän pienemmällä palkalla nyt, kun tuo turvakin on noin alhaalla. Kyllähän näillä kaikilla vaikutetaan siihen neuvottelutilanteeseen myöskin. Ja, ja sitten se, että pidetään myöskin semmoisia yrityksiä pystyssä, jotka ei ole elinkelpoisia – eikä sekään ole ihan välttämättä hyvä asia, että me niinku tuetaan vaan, että nyt niille annetaan Heikompia ehtoja niille työntekijöille, että se yritys pysyy pystyssä tavalla tai toisella. Ei sekään ole niin kuin viisasta niin kuin tuottavuuden kehityksen kannalta. Ei, mutta meillähän voi olla esimerkkinä nyt, ajatellaan nyt jotain syklistä toi niin, alaa, jossa on syklinen kysyntä. Eli, eli tavallaan voi olla tilanne, jossa vaikka talvella työn määrä on vähäisempi, kun taas kesällä se ajoittuu siihen huippujaksoon. No tässähän tullaan sitten tilanteeseen, jossa me Suomessa tällä hetkellä ollaan, että okei. Okay, Talvella, että töitä pistetään kaikki, pistetään kaikki ansiosidonnaiselle sen sijaan, että se olisi mahdollista pitää muutamia työntekijöitä sen aikaa, kun on vähemmän kysyntää sille yritykselle, niin pienemmällä palkalla. Mutta näin ei haluta toimia, vaan halutaan, että laitetaan se ansiosidonnaiselle. Okei, jos näin halutaan tehdä, niin sitten me ollaan sellaisessa tilanteessa, että valitettavasti meiltä puuttuu ja uupuu työmarkkinoilta semmoisia työpaikkoja ja niitä jää syntymättä, koska ei ole mahdollista työnantajan sen työntekijän neuvotella näistä keskenään. Mä en sano, että se olisi hyvä juttu, että me lähdetään luomaan mekanismeja, jossa työnantajat voi palkata työntekijöitä orjapalkalla. Totta kai niissä pitää olla aina joku perälaudat ja järkevät systeemit takana, ettei synny mitään kaksia työmarkkinoita ja hyväksikäyttöä, toki tälläkin hetkellä ja valitettavasti on. Mutta mä olisin vähän huolissani siitä, että meillä Aidosti on se tilanne joissakin yrityksissä, että ensin työskennellään sen syklin huipussa kesällä, täyttä päivää, jonka jälkeen ollaan talvet ansiosidonnaisella. Työnantaja pistää pihalle kaikki, kun ei riittävästi hommia jokaiselle. Nämä on näitä valintoja, mitä tehdään siitä syystä, että meillä on jäykät työmarkkinat. Mä oon taas eri mieltä, että esimerkiksi lasketteluala, jossa on tietyt. Se olemassa, niin ne on sopineet työaikansa sillä tavalla, että silloin tehdään pitempää työviikkoa ja pitempää päivää, ja sitten silloin kun ei ole lunta, niin, sitten, niin, niin, niin ollaan poissa töistä. Että kyllä näitä työmarkkinoilla on paljon tämmöisiä käytäntöjä, joissa on sovittu keskenään, että sillä alalla on tyypillistä tämmöinen näin. Ja sitten se, että esimerkiksi vieraskieliset, jotka tänne, jota tänne varmaan tulee tulevaisuudessa entistä enempi, ja, ja, ne ei tiedä kyllä oikeuksia ja muita, että niitä voidaan, niinku, ja joista on hyviä esimerkkejä kyllä nytkin jo työmarkkinoilla. Mm -hmm. ja, ja, meidän pitäisi niinku, sen takia nämä työehtosopimukset on, että ne antaa jonkinlaisen turvan olemassa, olemassa olevalle alalle. Ja sitten on vielä räätälöity kullekin alalle, että siinä on se etu, että niitä on katsottu, niin kuin äsken mainitsin, että esimerkiksi tämä PAMin laskettelualan tai ravintolaalan työntekijät tai te teknologiateollisuuden työpaikkoja, ne on erilaisia ne työehtosopimukset. Ne on räätälöity niillä aloilla. Ja sitten niitä räätälöidään vielä niillä paikallisilla sopimuksilla niin yrityskohtaisesti. Mutta se, että, ne pitäisi olla se neuvotteluasetelma niin kuin, ää, tasavertainen, ja silloin tulee hyviä, hyviä sopimuksia. Ja nyt sitten, jos ajatellaan tätä tilannetta niin kuin turvankin kannalta, niin, niin, niin turva, kun meillä on... Ää, Työttömyysturvassa on perusosa, joka on 37,21 tällä hetkellä euroa päivässä, niin sen päälle tulee ansiosidonnainen turva, jonka maksaa työnantajat ja palkansaajat puoleksi vakuutusmaksulla. Ja se kesto on määräty mittainen, ja, ja, ja nyt leikataan erityisesti tästä ansioturvasta, jonka työnantajat ja palkansaajat keskenään maksaa. Siitä leikataan ää, tota, niin, ää, Suurin piirtein sanotaan noin 1500 työttömyysturvasta leikataan 300 euroa ja sitten jos on lapsia, niin sitä leikataan vielä reilusti 100 euroa lisää. Jos on yksi lapsi, niin melkein 2,500, niin sitten jos on useampia lapsia. Eli että me leikataan tätä turvaa todella paljon alespäin. Ja sitten kun nämä kaikki ansioturvan muutokset on sovittu työnantajapuolen kanssa yksin minäkin on ollut monta sopimassa mole, molempiin suuntiin, ja, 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 nyt se yksipuolisesti murretaan, niin ei, ei tämä ole hyvää neuvottelutilannetta. Niin siis nyt on kyse ansiosidonnaisen porrastamisesta. Niin ja, mi, mi, ja ansiosidonnaisen on, on todettava... Ansiosidonnaisen ja... on todettava se, että perussuomalaiset Riikka Puran johdolla toi jo vaaleissa varsin selvästi esiin useammassa tentissä, että perussuomalaiset ovat valmiita ansiosidonnaisen porrastamiseen kokoomus toi mun mielestä varsin selvästi esiin, että heillä on valmiuksia muokata tätä ansiosidonnaista, jopa lyhentää sen kestoa. Nythän sen kestoon ei puututa, mutta siihen tehdään kyllä tämä porrastus. Tämä on tuotu varsin selvästi esiin oliko, vaaleissa. Oliko lapsikorotuksen Ei äh, Eihän kaikkia asioita voi yksittäisesti... Se on ihan yhtä eihän, eihän kaikkia asioita voi ennalta tietää, mitä hallitusneuvotteluissa sovitaan ennen kuin vaalit on käyty, koska siellähän muodostetaan tässäkin tapauksessa neljän puolueen välillä kompromissi. Jokaiselle oli päivän selvää se, että joudutaan tekemään älyttömän vaikeita päätöksiä, koska meidän taloudellinen tilanne on mitä on. Ja se olisi ollut kieltämättä helpompaa, jos viime, viime kaudella oltaisiin tehty jonkinnäköisiä julkistaloudellisia, jolla on positiivisia vaikutuksia meidän julkiseen talouteen toimia. Mutta ei tehty. Annettiin tavallaan alijäämän kasvaa. Jätettiin tekemättä merkittävimpiä työllisyystoimia. Jätettiin Mut tekemättä kaksi niin, kriisiä luku. päällä. Se, se, se ei poista sitä, että on ollut kaksi kriisiä päällä, koska monet muut maat on pystynyt parempaan siinä aikana, ihan Euroopassakin. Et vaikka olisi kriisejä, niin jos ajatellaan vaikka koronakriisiä tai Ukrainan sotaa jotka kyllä muodostaa julkiseen talouteen menoja, mutta ne on kuitenkin lähtökohtaisesti poikkeuksellisia menoja, jotka on väliaikaisia menoja, mutta ne ei ikään kuin muodosta rakenteellista alijäämää, rakenteellisia ongelmia meidän työmarkkinoihin tai meidän julkiseen talouteen. Ne on, on poikkeuksellisia. Ja sitä varten Mutta, meillä pitää olla näitä puskureita siellä julkisessa taloudessa, mitä nyt ei ole. Puskureita on ollut ei, esimerkiksi on eläkejärjestelmässä, ja nyt purettiin työttömyysturvasta yhtä puskuria pois, että saatiin laskettua työttömyysvakuutus ja sitä kautta veroja alennettua. Tavallaan puskuri on olemassa. Just näitä vaihteluja varten ne puskurit on sellaisia, että niiden idea on sellainen, että kun työttömyys kasvaa, niin nopeasti myöskin vakuutusmaksut nousee tai tilanne muuttuu sellaiseksi, niin nyt niillä puskureilla sitä nousukulmaa loivennetaan ja sillä tavalla ei samaan aikaan, kun menot kasvaa, niin nämä menot kasva, vaan ne pysyvät niin maltillisena ja se on niiden puskurien tarkoitus sitten hyvän aikana niitä kerätä. Että kyllä niillä on ollut merkitystä tähän asti. Ja, ja, sinänsä niin kuin, kaikki ymmärretään, että tämä valtiontalouden tilanne velkaa on viime kaudella otettu varmaan semmoinen 36-38 miljardia euroa, josta Ukrainan sota ja korona ää, ja, ja energiakriisi on ollut siellä 25-26 miljardia euroa, josta eduskunta on ollut yksi mielinen siitä velasta. Siitä ei ole eduskunta äänestänyt, vaan tästä noin 10 miljardista, joka on tullut sen päälle, niin siitä on eduskunnassa ollut erilaisia näkemyksiä. Öö. Karkeasti ottaen, ja kaksi kolmasa velasta on ollut ennen Sanna Marinin hallitusta ja jo olemassa. Joo, mutta varsin selvää ja tiedossa olevaa oli se, että tulevina vuosina valtiontalouden alijäämä tulee heikkenemään, korjaan pahenemaan, entistä enemmän jos jotain ei tehdä. Ja tästä myös VM huomautti. Sanna Marinin hallitusta ja se oli jo Rinteen hallituksen aikana varsin selvästi tiedossa. Mutta ne toimet jätettiin kerta toisensa jälkeen tekemättä. Milloin perusteltiin koronalla, milloin perusteltiin Ukrainan sodalla, mutta kuitenkaan ei tehty mitään toimia. Ei oikeastaan löydetty mitään säästövaikutuksia budjettiin, että oltaisiin voitu leikata tuolta, tehdä jonkunnäköisiä. No joo, polttoainevero onnistuttiin korottaa, se on taivaan tosi, että sieltä löydettiin kyllä lisää rahaa duunareilta, mutta... Se iso kuva Marinin hallitukselle tehtiin valtiovarainministeriöstä varsin selväksi se, että talo, julkisen talouden tilanne on heikko ja sille ei tehty yhtään mitään. Ja kun puhuin puskureista, viittasin valtion kykyyn luoda puskureita, jolla voidaan vastata yllättäviin kriiseihin ja menoihin, kuten esimerkiksi Ukrainan sota. Tilannehan on se, että jos tilanne esimerkiksi Ukrainan sodassa se eskaloituu, laajenee, pahenee, niin me voidaan olla pahimmassa vaiheessa siinä, että mistä Suomi saa lisää, lisää velkaa, jos meidän velan maksukyky heikkenee, eli kansainväliset luotonantajat alkaa arvioimaan, että Suomi, Suomi ei kykene selviämään omista veloistaan. Nythän meitä on huomauttanut useimmat toimijat, IMF, joka muuten totesi, että hallitus on oikealla uralla, mutta lisätoimia tarvitaan. Niin nämä, on, nämä on oikeasti isoja asioita, että kun me ei eletä täällä missään tynnyrissä, vaan me lainataan rahaa markkinoilta ja niin markkinan lainanantajat arvioi, että millä korolla meillä meille antaa. Ja jos me ei tehdä mitään, ja jos me oltaisiin jätetty tekemättä, Orpon purran hallitus ei tekisi mitään, niin meidän julkisyhteisön velka olisi kasvanut raketin lailla taivaaseen ja me oltaisiin oltu isoissa vaikeuksissa. Tämä on täysin selvää Sä, kaikille. Miko unohdat yhden asian tässä kriisissä. Kun koronakriisissä haluttiin pitää kunnat ja yritykset pyörimässä ja ne tuottaa ne palvelut, niin sillä pidettiin työllisyyttä yltä Suomen talouspyöri ja talouskasvu silloin, myöskin, ja työllisyysaste oli huippukorkea, jos Anna Marinin hallituksen lopettaa 75 prosenttia, joka nyt laskee paraikaa alespäin. Ja, ja nyt sitten niin kuin sanotaan, että nyt kun näin leikataan, turvaa viedään alespäin, niin syntyy niitä uusia työpaikkoja. Viimeinen tilasto, joka tänään tuli, niin meillä on 297 000 työhakijaa tuolla hakemassa töitä, ja meillä on 80 000 työpaikkaa. Juuri näin, sinä pitäisi Kahri... soida. Niin, pitäisi soida, mutta se on väärä suunta. Se on noussut, työttömyys on noussut ja avointen työpaikkojen määrä on pudonnut melkein 50 000. Ja, ja tavallaan niin kuin, tilanne ja meidän talous on niin kuin nolla kasvussa. Ja sitten mikä meidän ehkä suurin ongelma on, että meidän tuottavuus ei parane. Että meidän niin kuin, ä, innovointia ja tk juttuja ei ole tehty riittävästi. Ja itse ä, sanoisin ä, siitä, kun kilpailukykysopimusta aikanaan tehtiin, että, et kun silloin siirrettiin, silloin tehtiin todella isot ratkaisut, ä, niin silloin ä, tehtiin ensin raamisopimus ja noin kahden prosentin ratkaisu. Kahdeksi vuodeksi tehtiin työllisyys- ja kasvusopimus, joka oli 0,4 prosenttia palkankorotuksessa silloin noin kolmen vuoden aikana per vuosi ja sitten tehtiin kilpailukykysopimus, joko nolla korotus ja sitten siirrettiin palkansaajilta, palkansaajien maksettavaksi 2000 miljoonaa työnantajamaksuja vuodessa. Joka vuosi sitten eteenpäin. Eli kilpailukyky on parannettu todella sopien jumalattoman isolla luvulla. Ja siinä yhteydessä mua itseni harmittaa näin jäljistä päin, että olisi pitänyt vielä enämpi kiinnittää siihen huomiota, kun annettiin tämmöinen 2000 miljoonan puusti siihen, että kilpailukyky paranee. Että olisi jotain velvoitteita siihen, että pitää tuottavuuteen, ja innovaatioihin ja investointeihin laittaa niitä rahoja, mikä nyt tässä, mikä ne säästi sitten siinä yhteydessä. Ja meillä ei... Siinä yhteydessä saatu sellaista aikaiseksi, se on mun mielestä ollut tosi huono juttu ja sen takia tämä talous ei ole tässä kasvanut. Ja se minkä takia 2010 luku oli tämmöinen ongelmallinen vuosi, niin mä äsken puhuin siitä 2007, niin silloin kun työnantajat ilmoitti, että ei tehdä enää keskitettyä, samaan aikaan kokoomuksesta ilmoitettiin, että Sari sairaanhoitaja tarvitsee 500 euroa lisää liksaa ja, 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 ja silloin ää, tehtiin työmarkkinaratkaisu ja työmarkk liittokierrokset meni toinen toistensa päälle. Aina kun myöhemmin teki, niin aina tehtiin vähän isompi ratkaisu. Tehtiin liian suuret palkkaratkaisut ja sitten talous meni juuri finanssikriisin seurauksena näin. Ja se johti siihen, että 2010-luvulla se meidän kilpailukyky ei ollut hyvä. Ja sitä korjattiin sitten monella näillä ratkaisuilla. ja, ja nyt meidän suurin ongelma on tässä tuottavuudessa ja siellä pitäisi panostaa osaamiseen ja kaikkeen muuhun tällaisiin asioihin. Ja nyt hallitus tekee niin kuin väärää politiikkaa, että se poistaa aikuiskoulutusta, jossa 30 000 ihmistä vuodessa on päivittänyt osaamista. Joo, tuossa tuli paljon juttuja. Nyt voisi ottaa pari konkreettista kysymystä tähän ja mennään esimerkiksi tuohon tuottavuuteen vielä vielä kohta, mutta pakko siihen vielä tarttua, että 2000 miljoonaa siirrettiin palkansaajien mm. maksettavaksi, niin sillähän ei palkkauksen kannalta ole väliä, että kun, tai palkkauksen kannustavuuden kannalta sillä ei mitään väliä, että maksaako se, se työnantajan ikään kuin siellä kuitin puolella vai no, palkkansaajan. totta kai se työnantajan maksurasitusta helpotti, koska se tuli palkansaajan puolelle maksettavaksi. Se, se jakohan siinä muut. Joo, mutta, mutta sen näkökulmasta, että onko se kannattavaa palkata se työntekijä, niin siinä ikään kuin Kustannuskiilassahan se on se sama raha kuitenkin siinä, että riippumatta kumpi sen nyt nimellisesti maksaa työnantaja vai sitten se palkansaaja, jos mietitään palkkauksen kannustavuutta. Että toi saattaa helposti siinä hämätä, että siirrettiin työntekijöiden maksettavaksi. Kyllä siirrettiin, mutta kerron nyt tuosta vielä lisää, koska tuota, tosiasiassa se meni sen työntekijän maksettavaksi. Niin. Ja työnantajat saa sai omia maksujaan pienentyä noin kahdella prosenttiyksiköllä. Joo, mutta eks jos puhutaan siis työllisyydestä. Silloin työntekijöiden ostovoima pieneni? Hmm. Ja, ja se näkyy suoraan siellä työntekijöiden kukkarossa? Joo, mutta se ö, palkka, mitä vaikka työnantaja maksaa työntekijästä, eli otetaan huomioon kaikki nämä sivukulut, niin sehän pysyy siinä samana riippumatta kumpi sen. Tai se sama kulu kuitenkin syntyy siinä palkkauksen sivukustannuksena riippumatta, maksaako sen se. Kun palkan saa enimielisesti vai sitten se työnantaja? Siis se heikentää sen työntekijän nettopalkkailun, se on sen työntekijän osuudesta pois. Eli kyllä se vähentää tosiasiallisesti työnantajan maksamia sivukuluja. Mä olen samaa mieltä Laurin kanssa. Tämä oli niinku iso ratkaisu ja se tehtiin ihan neuvotelle. Pitkän vähän seurauksena, mutta niin tehtiin neuvotelle, ja, ja siinä tehtiin paljon muitakin, niinku, muitakin ratkaisuja. Tässäkin yhteydessä tarjottiin myös sellaista ratkaisua, että tämä paikallinen sopiminen ratkaistaisi näin. Ja kyllä harmittaa, että se ei silloin mennyt läpi, koska tänä päivänä sitä keskustelua ei tarvitsisi käydä. Joo, mutta sitten toi piti Mikko sult kysyä, siis tosiaan tämä niin se leikkaus, siihen tulee se 20 prosentin kahden kuukauden jälkeen leikkaantuisi 20 prosenttia ja sitten vielä kahdeksan kuukauden jälkeen 5 prosentin leikkaus, niin ootko tyytyväinen, että tämmöinen ratkaisu joudutaan tekemään? No, Varmaan olisi kiva maksaa kaikille mahdollisimman suurta ansiosidonnaista ja toivoo, että he työllistyisivät mahdollisimman nopeasti, mutta ansiosidonnaisen porrastamisella on laskettu työllisyysvaikutuksia kyllä ihan merkittävällä tavallakin, eli ei se ihan niin tuulesta temmattu juttu ole, eli, eli hallitusohjelma, siellä on 4 miljardia euroa suoria menosäästöjä ja 2 miljardia euroa tavoitellaan rakenteellisten vaikutusten kautta, mikä esimerkiksi liittyy näihin työmarkkinakysymyksiin ja muihin. Eli 2 miljardia siitä hallituksen tavallaan säästöstä pyritään saamaan näillä toimilla aikaan, eli tehostetaan työmarkkinoita, isäihmisiä töihin, tehdään näitä toimia. Ne ovat aivan keskeisiä siinä, että hallitus onnistuu, eikä tarvitsisi koskea suomalaisten peruspalveluihin, joita esimerkiksi meidän budjetista tällä hetkellä rahoitetaan niin kyllä mä siinä mielessä olen tyytyväinen, että mieluummin porastetaan ansiosidonnaista, kun lähdetään leikkaamaan esimerkiksi peruskoulutuksesta tai sotesta, puolustusvoimilta, puhumattakaan niin kaikesta tällaisesta, niin mieluummin teen sinne sen porrastuksen, koska sillä on kannustimia, sillä on käyttäytymisvaikutuksia ja VM on ne arvioin. Tässä on niin kuin turvalla ihmiset työllistyy kaikista nopeammin. Että kyllä. se on kahden, kolmen kuukauden sisällä, kun ne työllistyy valtaosa, ja, ja sitten ää, siellä turvan loppupäässä on ehkä noin 10 prosenttia niitä enää jäljellä käytännössä, kun se ansioturva loppuu, että et valtaosa työllistyy siinä ensimmäisen kuukauden aikana. Mä en ole ihan niin vakuuttunut, että tällä, ää, tällä tuota, niin, niin syntyy niin isoja lukuja kuin tässä on ää, tuota, niin, niin nyt laskettu. Jotain vaikutuksia sillä on, sen mä myönnän, mutta mikä on se todellinen vaikutus sitten? Jos katsotaan, niin kuin äsken puhuttiin tässä, että että meillä on se 80 000 avointa työpaikkaa, meillä on 297 000 työntekijää tällä hetkellä, niin valtaosalle tästä, vaikka työllistyys, nämä määrät, mitä hallitus esittää, niin valtaosalle tämä on turvan leikkaus. Tämä on niin turvan pudotus alespäin, niinku ja, ja, ja. ja, sitten tässä tulee toinen asia, joka on jäänyt vähän vähemmälle huomiolle, että kun meillä on ansiotisellaisella turvalla, se, sanotaan vaikka, että se saisi 1500 tai 1400 ansiosirjoista turvaa, kun on työttömänä, niin se on kuitenkin parempi kuin peruspäiväraha tai toimeentulo tuolla oleva. Ja, ja, nyt kun sitä tuodaan alespäin, niin me siirretään tämän, ansioturvalta, jonka työnantajat ja palkansaajat maksaa, ne siirretään sinne valtion maksettavaksi toimeentulotuelle niin kuin uusia ihmisiä. Ja, ja myös hallitus on tämän myöntänyt, koska se on sinne tuolle pannut 100 miljoonaa jo pohjiin, että se, se menot tulee kasvaa. Me siirretään niin kuin ihmisiä tänne luukulta toiselle. Ja sitten kun työllistämisen niin kuin tärkeimmät syyt, jonka arviointineuvosto tässä eilenkin taisi todeta, että on, on se, että osaaminen on kohdallaan ja sitten se työpaikka on, on tuota niin, niin, kohtu, että se kohtaanto-ongelma ei ole iso, että se, Pääsevät siihen työpaikkaan, että työ ja se työntekijä voi kohdata, että ne on riittävän lähellä toisia. Nämä on kaksi tärkeitä syytä. Ja tämän saman vastaan myös yrittäjät. Että jos haluat palkata, niin nämä pitää olla osaamista ja sitten se pitää saada siihen, siihen työhön tulemaan. Ja että nämä on tärkeimmät syyt. Ja jos täällä vaikka turva niinku alespäin, niin täällä yhtään tämä osaaminen ei kyllä kasva sillä turvan purottamisella. Ja meidän pitäisi tähän osaamiseen panostaa. Ja se on tässä mun mielestä ongelma, että niitä keinoja tässä ei ole ollenkaan. Siis jos katsotaan STM julkaisemaa yhteisvaikutusarvio, sitä raporttia, minkä ne julkaisi 2023 loppupuolella, mikä liittyy hallituksen tekemiin sosiaaliturvan nyt tässä ensimmäisessä budjetissa, niin siinä on simuloitu näitä työllisyysvaikutuksia sisumikrosimulaatiomallilla, mitä käytti, käyttää kaikki hallitukset toisensa perään, joka on siis Asiantuntijoiden tekemä, suomalaisten huippututkijoiden tekemä mikrosimulointimalli, jolla pyritään laskemaan se, että mitä vaikutuksia poliittisilla päätöksillä on. Niin niissä huomio laskettiin, että hallituksen näillä ensimmäisen budjetin päätöksillä on noin keskipitkällä aikavälillä ja nyt huom. keskipitkällä aikavälillä. 65, jopa 65 000 lisätyöpaikan keskip aika aikavälillä. Olen puhunut tästä useissa puheessa ja niin käyttänyt termiä no, keskipitkällä aikavälillä. Jonka jälkeen te olette nyt löytänyt tilaston, jossa työttömyys on pikkusen noussut, joka johtuu täysin tästä talouden suhdanteesta. Ihan siis pienen pieni muutos siinä on ollut isossa kuvassa. Ja nyt SDPstä on esimerkiksi tänään huudettu merkittävällä tavalla, että Joo, että nyt tämmöistä tämä hallituksen politiikka on toinen epärehellistä väittää, että hallitus, hallituksen tekemät, jo tähän asti tekemät päätökset olisi alkanut vaikuttaa sillä tavalla, että meillä yhtäkkiä on työ, työttömiä syntynyt ja yrityksiä hävinnyt, kun me ollaan oltu vallassa noin puoli vuotta. Ja 2024 on vasta alussa ensimmäinen budjetti, joka tämä hallitus on tehnyt, niin pitää pystyä ymmärtämään sen, että jos tehdään tällaisia päätöksiä, millä pyritään saamaan lisää työpaikkoja, niin niiden vaikutukset ei tule näkymään muutamissa viikoissa eikä edes kuukausissa, vaan puhutaan vuosista, jolloin niitä voidaan oikeasti arvioida edes minkään uskottavan asiantuntijan mielestä, että voidaan nähdä, että onko niillä ollut vaikutusta. Ja nyt nämä arviot perustuu asiantuntijoiden virkamiesten tekemiin laskelmiin, ei poliitikkojen, minä en ole käynyt laittamassa nollaa perään tai ysiä eteen, vaan ne on virkamiesten tekemiä laskelmia, ei poliitikkojen. Ja siinä on se keskeinen ero me haastateltiin näitä asiantuntijoita ja, ja tutkijoita, jotka on, jolta pohjalta tämä sisumalli on aikanaan luotu. Ja kysyttiin, että mikä tässä on niin kuin se toleranssi, millä ää, perusteella näitä voidaan niin kuin arvioida. Joku sanoi, että se on nollasta sataan tuhanteen se raja, että kun ei ymmärretä, mikä maailman tilanne siinä on ja mikä taloustilanne on, että se voi vaihdella todella rajusti. kysyttiin VM, tämän sisu, ää, mallinnuksen pyörittäjät, ne sanotaan yksi kolmasosa puoleensa, niillä on joku vaikutus. Kaikki myöntää se, että niillä on joku vaikutus, mutta se nähdään, nähdään tässä vuosien kuluessa. Ja kyllä, Mikko taisit sen aika monta kertaa viime vuonna sanoa, että ensi vuonna että syntyy näin monta ja näin monta kymmentä tuhatta työpaikkaa tämän seurauksena, mutta ei mennä siihen keskusteluun, mutta tällaisia väittämiä siellä oli. Ja, ja mä en oikein jaksa uskoa, että niitä syntyy kovin nopeasti, koska tämä taloustilanne on niin huono, ja tämä on vielä senkin takia niinku ongelma, että tähän taloustilanteeseen viedään turva ales, jossa ei ole niin toivoakaan sitä työpaikoista. Siis ekonomistien näkemyksen mukaan hallituksen budjettihan on lievästi elvyttävä tähän taloustilanteeseen. No, se on nyt se on niinku tosi lievästi elvyttävä. Niin. Se on niinku, ja sitten on huomioon, tosi, että mutta siellä ei ole, niinku ei, ole mitään, ei ole, rakentamiseen mitään, Ei, ei ole mitään mitään, jolta tarvittaisiin nyt erittäin paljon, koska rakentamisen ö, syöksy on ollut todella iso. Että pitäisi olla tällaisia toimenpiteitä, niin sitten siinä, niin kun sitä uskottavuutta tulisi siihen, että oikeasti niitä työpaikkoja voisi syntyä. Miten, mitä siis SDP tekisi? Lukasin teidän vaihtoehtobudjetin ja siinä oli velkaantuminen sitten hieman vähemmän kuin nykyinen hallitus, mutta et siinä nyt sitten taas tämmöisiä työllisyyt, lisäviikeinoja ihan hirveästi tullut silmään. Et isoin tämmöisiä, mistä ot, ottaisiin niin enemmän tulee tai olla tämä listaamattomia yhtiöiden osin kaksi Se lisää työpaikkoja SDP. Joo, me ei ole tehty tämmöistä köyhyyttä tässä. Että se on tavallaan niin kuin, tämä on eri profiilinen budjetti tässä, tässä suhteessa ja, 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 siellä on tiettyjä työllisyysvaikutuksia tulee, koska näitä kynnyksiä pitää saada pienemmäksi. Esimerkiksi veronkevennys oli vähän isompi kuin hallituksen esityksessä, koska se oli laskettu. Mutta veronkevennys kenelle? Palkansaajille. Pieni, pieni veronkevennys siellä. Mutta sitten siellä oli esimerkiksi tällaisia asioita, että kun lasten päivähoitomaksuihin niiden kohtuullistamista ja, alentamista, ja koska se on lapsiperheissä se Ensimmäinen kynnys, että kannattaako mennä töihin, että kun vie lapset hoitoja ja niin poispäin. Tämän tyyppisiä asioita siellä on. Ja, ja, ja sitten se, että, että mistä mä olen ollut tyytyväinen, että mä olen hallituksen kanssa jostain asiastakin yhtä mieltä, niin, niin voi sanoa, että energiapolitiikka ja tähän liittyvä jutut on niinku ihan hyviä juttuja siellä. Että siellä on niinku kehittymässä semmoisia tki Panostus on tehty parlamentaarisesti viime hallituskaudella yhteisymmärryksessä se 4 prosenttia, joka tässä on niin kuin hyvä asia, jolla voi syntyä niin kuin uutta työtä tavallaan, mutta se ei tule heti. Ne tulee ne kehittämisten kautta, että, että siellä on myöskin hyviä asioita. Että meillä on eri profiili tässä näin, että kuinka tätä tehdään ja, ja, ja sitten tässä varmaan tässä verotuksessa niin painopiste, että kevennetäänkö polttoaineverotusta vai, vai kiristetäänkö ympäristöverotusta vai mitä tässä tehdään. Täällä on niin kuin näitä painopisteitä, jo, joilla, joita meillä on erilaisia näissä, näissä ratkaisuissa. Ja, ja, siinä mielessä niin, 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 niin näitä, on, näitä, on, hyvä verratakin, mutta nämä on eri profiilisia. Viis mm, Viisaus aika pieniä noikin. No, siis pieniä, siis niin mutta se vaan osoittaa sen, että velkaantumista voidaan taittaa vähän toisenlaisellakin politiikalla kuin tämä leikkauspolitiikka. Se on se, ehkä se ydinviesti siellä. Mm. No, yksi ongelma on se, että sosiaalidemokraatit jostain käsittämättömästä syystä päätti salata ne työllisyysvaikutukset, mitä heidän budjetissa olisi ollut, kun he olisivat perunut nämä hallituksen tekemät työmarkkina uudistukset, mitä tähän budjettiin esimerkiksi on tullut, niin ne, nehän salattiin, ne oli laskettu, tämä kävi eduskunnan keskusteluissa ilmi, mutta niitä ei päätetty julkistaa. Ja pä, väitänpä, että ne työllisyysvaikutukset olisi ollut niin heikot, että sen takia niitä ei kehdottu julkistaa. Ja se on tietysti myös valinta, että vähemmän ihmisiä on tässä maassa tulevaisuudessa töissä. Ja sitten ollaan paremmalla sosiaali, paremman sosiaaliturvan varassa. Ja sehän olisi ihan ok, jos meillä olisi julkis, julkinen talous tilanteessa, jossa vaikka edes Ruotsin tasolla, eli meillä tehtäisiin käytännössä kerta toisensa jälkeen ylijäämäisiä budjetteja ja mietittäisiin, mihin sitä rahaa voitaisiin laittaa lisää. Me ei olla semmoisessa tilanteessa. Meillä ei työnantajayritysten määrä on juuri kasvanut päinvastoin vuoden 21 22 välillä, jos muistan oikein jo 21 ja 22 vuosien välillä työnantajayritysten määrä tippui kymmenellä tuhannella. Meillä ei ole saatu oikeastaan kasvamaan tätä maata viimeiseen kymmeneen vuoteen. Oikeastaan finanssikriisistä lähtien millään merkittävällä tavalla. Eli me ollaan oikeasti aika pahassa tilanteessa, jos tämän kokoisella valtiolla alijäämä on tällä hetkellä yli 10 miljardia euroa, yli 11 miljardia euroa itse asiassa, ja menee pahempaan suuntaan vuosi vuodelta. Väestö ikääntyy. Sehän pakottaa siihen, että meidän on pakko saada yhä useampi ihminen töihin. No, sitten me voidaan lähteä miettimään, että mitä tehdään. Panostetaan osaamiseen, tehdään näitä TKI-verovähennyksiä, yrityksille, joilla pyritään saamaan kasvua aikaa, pyritään saamaan innovaatioita syntymään. Ne on hienoja asioita, mutta ne ei ratkaise sitä ongelmaa, joka on se, että meillä on akuutti vaje julkisessa taloudessa. Eli meillä ei ole riittävästi rahaa valtiolla rahoittamaan tätä hyvinvointivaltioa ja sen tämänhetkisiä menoja. Ja tämä on se ongelma. Loputtomiin ei voida ottaa tätä Miten, määrää Kolme se... miljardia on valtionlainan korot tällä hetkellä, yli kolme miljardia. Kyllä, hälytyskellot pitäisi soida. Miten akuuttiva ja sitten paikataanko ainakaan tällä budjetilla? Silloin on pakko saada menosopeutuksia aikaa. Eli nyt meillä on 4 plus 2 tällä hallituskaudella. Ja kuten Riikka Purra, valtiovarainministeri on varsin selvästi tuonut esiin, niin tänä keväänä jo päätetään lisää sopeutustoimia, koska kuten ollaan huomattu, edes nämä ei riitä. Eli, eli kun hallitusneuvottelut alkoon, sanon tämän vielä, niin oli tietty tavallaan perusura, mikä perustui siihen, että talouskasvu on tämän ja tämän verran seuraavina vuosina, ja jos nyt leikataan tämän verran, niin tämä 4 plus 2 riittää. No, nyt ollaan nähty, että suhdanne ei lähekään vielä toinen kehittymään positiivisempaan suuntaan, joka tulee pakottaa tämän hallituksen tekemään uusia menosopeutuksia toimia, jotta me saadaan julkisen talouden tila vakautettua kahdessa hallituskaudessa. Niin on pakko tehdä lisää toimia. Tässä on äh, tavallaan se, että, että tässä on niinku keinovalikoima. Toinen ajattelee, että leikataan niin turvaa alespäin, niin kyllä ne ihmiset sieltä töihin tulee, mutta mihin, mihin töihin ne tulee, kun ei ole niitä työpaikkoja. Ja sitten mielenkiintoinen tämä, kun meidän työllisyysaste oli 2223, nousi koko ajan ylöspäin. Huipus. Niin, mutta se nousi koko ajan ylöspäin. Ja, ja, ja samaan aikaan työnantajayritysten määrä väheni, niin se ei varmaan johtunut hallituksen toimista, vaan mistähän toimista ne työnantajayritysten määrä väheni. Muista, siitä ei ole mitään selvitystä ollut, että hei, tuliko niitä, kasvuko ne vähän isommiksi, ja sitten ne pienemmät putosivat pois, vai mistä, mistä syntyi tämä työnantajayritysten määrän väheneminen. Mitään periaatteellisia muutoksia ei ole tehty työehtoihin tai muihin, jotka vaikuttaa siihen tai muuhun yrittämisverotukseen tai mihinkään. Et mikä on aiheuttanut sen, että yrittäjät on ajatellut, että he lopettaa yritystoiminnan ja siirtyy vaikka palkansaajiksi tai muuta? Mistä tämä, tämä niin periaatteellinen muutos on tässä tapahtunut? Oletteko te selvittänyt sitä? Mä en ole kuullut yhtäkään selvitystä siihen, siihen liittyen. On vaan sanottu, että nyt pitää niin työnantajia auttaa ja yrityksiä auttaa, kun niitä on vähemmän. Siis oleellista on saada syntymään tähän maahan lisää yrityksiä, jotka kykenevät työllistämään työntekijöitä, jolla me saadaan duunareille no mutta töitä. Siis koska demarit on ollut huolissaan siitä, että me saataisiin lisää työpaikkoja duunareille. Ei 2000-luvulla aina ole ollut, on se ongelma. Me ollaan oltu aina työllistävä puoli, me ollaan aina työn puoli. Me aina sosiaaliturvakin rakennettu sen kautta, että se on työn kautta rakentuu parempi sosiaaliturva. Totta kai me, se me on ensisijainen kansalaispalkan takana eikä minkään tällaisen takana. Me ollaan ajateltu, että aina työstä syntyy se parempi sosiaaliturva se on edelleen meidän niin selkärangassa se ajattelu ja me halutaan ihmiset töihin, mutta me halutaan ihmiset töihin niillä positiivisilla keinoilla, että niille tarjotaan niin kuin, osaamista, sitten niille mahdollistetaan mennä toiselle paikkakunnalle töihin, ja asuntoilla pitäisi olla sellaisia, että pystyy tekemään, tai se työmatkavähennys vähennys on sellainen, että voi kulkea toisella paikkakunnalla töihin, ja niin poispäin. Että kaikkia tällaisia asioita, että, että nämä kannusteet on pois. Nyt tässä yritetään, että kannusteet ei, nyt vedetään, leikataan niin kuin pienemmäksi, ja luotetaan, että se tuo tullessaan. Tässä ei ole yhtäkään positiivista keinoa. Tässä, mitä hallitusohjelmassa on. Yhtä ei paikassa. Ei ei paikassa. Yhtäkään positiivista keinoa. Ei pidä keinoa, Tällaisia periaatteellisia keinoja, mitä mä tässä äsken luotin. Hallitusohjelmassa panostetaan osaamiseen esimerkiksi sitä kautta, että jos se pohja lyödään kuntoon. Eli nythän me tiedetään, siis ihan kaikki tietää sen, että peruskoulusta tällä hetkellä valmistuu nuoria, jotka ei osaa kunnolla lukea tai kirjoittaa. Jos nämä kaverit lyödään ammattikouluun, niin jälki on sen näköistä, että työmarkkinoille ei sieltä tulla. Ja vaikka saataisiin amiksesta paperit käteen, niin ollaan tilanteessa, jossa sitä osaamista ei tosiasiallisesti ole, joten se pohjaan on saatava kuntoon. Mutta nämäkin on pitkävaikutteisia toimia. Toiseksi hallitusohjelmassa on pieniä keskitulosille veroalennuksia. Nythän on tehty vasta ekat päätökset ekaan budjettiin, mutta jos te katsotte hallitusohjelmaa, niin siellä on vielä useita satoja miljoonia euroja lisää siellä liitteissä, jossa jolla tullaan laskemaan seuraavissa budjeteissa pieniä keskitulosten verotusta, jolla alennetaan sitä verokiilaa, eli lyödään lisää kannustimia mennä sinne töihin. niin Kyllähän näilläkin on vaikutuksia. Sinne toisaalta, tulee... toisaalta kun sä kannat huolta ä, valtion taloudellisesta tilanteesta, niin kun meidän niin kun, ä, veroaste putoo koko ajan niin alaspäin Kyllä. ja kaikkiin eniten se putoo siitä, että Esimerkiksi verotuksen osalta, koska siirrytään sähköautoihin ja muihin, niin sieltä tulee verotuloja todella paljon vähemmän, niin jollakin nämä pitää korvata, jos me yritetään saada jollain tavalla Saan tämä valtiotalous. Meidän pitää mennä liikenteen verottamissa vähän toisenlaiseen malliin, mikä meillä nyt on. Ja, ja, ja kaikkea tällaisia juttuja meidän pitää niin kuin hakea, jotta me pidetään tämä hyvinvointiyhteiskunta kunnossa. Se ei leikkaamalla tule kuntoon. Ei pitää myöskin tule. olla panostuksia ja pitää myöskin kantaa veroja. Niitä ihmisiltä, jotka kykenevät sitä maksamaan asiallisesti. Siis se on aivan taivaan tosi, että me tarvitaan lisää toimia ja mun mielestä on tehty varsin selväksi esimerkiksi valtiovarainministeri Purran suulla, että myös veroratkaisut on pöydällä nyt tänä keväänä, kun lähdetään tekemään no kokoon, se, ei ole innostunut. se, on ihan sama, että onko ne innostunut julkisesti siitä, mutta tosiasia on se, että se on ihan totta, että meidän ö, veroaste laskee, mikä itse asiassa on ihan hyvä asia siinä mielessä, että nyt veronmaksajille jää enemmän käteen, koska veroaste laskee mutta jos katsoo, niin hallitusohjelmassa on kirjaus liikenteen verotuksen kokonaisuudistuksesta. Sehän lähtee liikkeelle, koska sehän on pakko uudistaa näistä syistä. Jakeluvelvoite on yksi muuten, mikä heikentää polttoaineverokertymää, koska silloinhan se jakeluvelvoitekomponentti on isompana osana siellä, joka aiheuttaa sen, että siitä polttoaineesta, suorasta puhtaasta pensasta tai dieselistä, niin silloin se verokertymä on pienempi, eli mitä isompi jakeluvelvoite, sitä pienempi verokertymä on polttoaineissakin. Nämä on valintoja että tehdään ilmastopoliittisista syistä, kun on Suomessa haluttu tehdä tällaisia valintoja. Mutta kyllä mä katson, että se oli ei voida... hallitus, joka teki ei, tämän, jossa pers, siihen Persit ei aina, oli. Siihen ei voi vedota, koska teillä oli kaikki mahdollisuus myös muuttaa sitä, jos niin te olisitte Kyllä, mutta yksi puolue ei tässä maassa ihmeisiin pysty, jos ei kukaan muu siitä kiinnostunut. Sitten myös mennään nyt näihin öö, työntekijän verottamiseen. Niin Kyllä se fakta vaan on, että Siinäkin sillä on vaikutusta, paljonko työntekijä maksaa palkastaa veroja esimerkiksi hänen ostovoimaan. Eli mitä alemmat verot, sitä enemmän hänellä on ostovoimaa. me voi olla tilanteessa, että sosiaaliturva kilpailee palkan kanssa. Tämä on aivan käsittämätöntä. Me tarvitaan duunareille lisää rahaa jäämään käteen siitä palkasta, jotta ne voi käyttää sitä palkkaansa esimerkiksi palveluihin, joka synnyttää itse asiassa kysyntää meidän sisämarkkinoille. Mutta Tälläkin on merkitystä. Tämähän on ihan selvä, että ei... Ja me halutaan, että palkalla tulee toimeen ja palkka pitää olla sillä tasolla, että sillä tulee toimeen. Sehän on niin se ydinkysymys tässä näin. Ja, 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 ja myös palkansaajat, niin ne, ne on valmiita maksaa niin veroja, asiallisia veroja, jos niitä vastaan saadaan niin palveluja. Ja, ja tavallaan, jos palvelut rupeaa rapautumaan, niin myöskin veronmaksu, halu heikkenee. Ja tässä on niin kuin tavallaan myöskin tämmöinen, että sen takia tämä on niin kokonaisuus, Tätä ei voi irrottaa, että nyt on – vain tämä, tämä osio. Näissä on niin kuin, ää, johtopäätöksiä, mutta se, että, että ää, mä oon Mikon kanssa samaa mieltä tästä, niin kuin, tästä koulutuksen niin kuin, ää, tarpeellista laittaa niin kuntoon. Tässä on paljon tässä niin kuin perusopetuksessa sellaista, jota meidän pitäisi saada paremmalle tasolle. pisatulokset kertoo osaltaan sen, ja sitten meidän ammatillinen koulutus, toisen asteen koulutus, niin siellä aika nopeasti laitetaan ne ihmiset, nuoret valitsemaan niitä omia suuntautumuksia ja muita, joissa niin laitetaan, me ollaan viety niitä työpaikoille sitä ammatillista opiskelua aika paljon, sitä ohjatusta ja, ja sekin vie osaltaan, osaltaan sitä tuota, osaamisen kartuttamista sitä teoreettista osaamista, mutta se, että sitä ohjausta tarvitaan, meidän pitää resurssoida sinne, sinne lisää ja sitten on tämä korkeasteeseen asteeseen liittyvät, liittyvät asiat vielä oma juttuunsa, että, että me ei pärjätä millään muulla tavalla täällä Suomessa, että me, me jokainen yksittäinen nuori, kukaan ei saa pudota siinä vaiheessa, kun pitää niin kuin valita, mihin lähtee menemään ja ja tämä on niin kuin meidän ihan ykköskysymyksiä. Tämä on pienen kansakunnan niin ainut niin tapa pärjätä. Ja sitten pitää se ää, tota, niin kansakunta terveenä ja, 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 hyvinvoivana. Ne on ne ydinkysymykset. Joo, yksi kysymys molemmille, vaikka Mikko voi teka vastaan, niin mitä, voitaisiko me ottaa Ruotsista jotain mallia, että siellä on korkeampi työllisyys ja myöskin huomattavasti paremmassa kunnassa julkinen talous, voisiko Ruotsissa ottaa jotain oppia? No, käytäntöä. heillä on oma valuutta, Suomella ei ole että voitaisiin tietysti ottaa mallia, jos se musta olisi kiinni ja perussuomalaista olisi kiinni, mutta näinhän ei haluta toimia ja me ollaan valittu tie mennä euroon, niin silloin me kuulutaan tähän yhteisvaluuttaprojektiin ja se on, se on semmoinen, mistä nyt sitten ei voida ottaa Ruotsista mallia. Mutta jos, jos puhutaan, niin kyllähän Ruotsissa on toteutettu erilaista politiikkaa, mitä tulee esimerkiksi työverotukseen. Niin siellähän on siis siinä mielessä ollut hauska tilanne, että sikäläiset demarit on esimerkiksi laskenut öö, hyvin tienaavien ansiotuloverotusta merkittävällä tavalla, eli siellä ei ollut mitään solidaarisuusveroja, ja sitten taas oikeistohallitukset on kasvattunut työtulovähennystä pieniä ja keskitulosten veroluokissa. Niin se on niin kuin ollut mun aika mielenkiintoinen havainto Ruotsista. Ja Ruotsista, mitä on kuunnellut haastattelua, esimerkiksi Björn Wallrus on todennut, että sieltä kun aikaisemmin lähti miljonäärit esimerkiksi Britannia, niin he on lähtenyt palaamaan takaisin Ruotsiin. Sinne syntyy teollisuutta, sinne syntyy yrityksiä, sinne syntyy työpaikkoja. Ja tästä Suomi voi ottaa mallia. Yeah. Ruotsissa on niin kuin, tietenkin vannastaankin aika vauras maa, että se on niin, silloin, silloin, niin kuin pääomia enemmän kuin Suomessa. Se on ollut niin kuin, Ruotsin niin kuin, hyvä puoli. Mutta niillä on kyllä ää, niin kuin yritystasolla niin parempi ää, neuvottelukulttuuri niin kuin Suomessa on. Et siellä on niin kuin, rakennettu työpaikkatasolle neuvottelukulttuuri niin sillä tavalla, silloin ää, Yrityksiä hallituksissa on työntekijöiden edustus, siellä on tulkinta- ja etuoikeus, tietyissä riitakysymyksissä, työehtosopimuksissa ja, ja niin poispäin. Niillä on paljon tällaisia, joilla on niin vähennetty sitä kit keskinäistä kitkaa, ja ne diskuteeraa paljon enemmän kuin me Suomessa. Et siinä meillä olisi niin kuin opettelemista. Ne, ne puhuu niin kuin asioista enemmän auki, ja meillä, meillä tätä puolta pitäisi olla enemmän. Ja tässä kun on verrattu Ruotsiin, ja, ja se on noin kaksinkertainen markkinaltaan kuin Suomi. Sitten Tanska ää, on samankokoinen valtio kuin Suomi, niin se on yksi kahdeksasosa Suomen koosta, ää, niin kuin maantieteellistä koosta, niin se työmarkkina on paljon tiiviimpi ja paljon, paljon tuota, niin, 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 helpompi niin kuin, työn perässä mennä, koska ei tarvitse pitkiä matkoja siirtyä ja noin poispäin. Mutta näitä voi verrata, ja näissä kaikissa on niin kuin, hyviä puolia, mutta ei voi ottaa vain, yhtä osaa sieltä. Pitää ottaa sitten niin kuin se kokonaisuus, jossa katsotaan, että saadaan tasapaino siellä. Tanskan, kun mainitsit, niin just katoin ennen tätä nauhoitusta, että siis Tanskassa on nimenomaan, siellä on hämmentävä alhainen työttömyys, oliko se vain mm. 2 prosenttia, mm. siellä on nimenomaan erittäin lyhyttä tai niin kuin jyrkkä porastus tässä ansiosidonnaisessa, vähän niin kuin siihen suuntaan, mitä... Ei, jos on 90 prosenttia se ansioturva ja kaksi vuotta. Sanoinko mä nyt sitten väärin? Joo. Siis, no joo, voi olla, että mä sitten... Ja maksimi olen... oli 2600 vai 2700 siellä ansiotunut. Niin, mutta eikö siellä ole siis jyrkkä tämä porrastus nimenomaan, että se alkaa putoa? Ei siellä ole porrastusta ollenkaan. Okei, okay, no sitten mä Joo, Ruotsissa on porrastus, joka on se 10 prosentin porrastus. Joo, Tanskassa, jos et sä hae töitä, jos niin silloin hankan, siinä on, on, on tota noin, niin pudotus. Tanskassa, jos sä töitä, eli sun, sut velvoitetaan tekemään. Tanskassa niin, on aika siis kova. On silloin, jos et saa, niin siis Tanskassa aktiivinen. oli tämä, että hmm. sun piti hakea, oliko se puolitoista työpaikkaa per viikko. Joo, siellä pitää hakea aktiivisesti. Ja valmis vastaanottaa. Niin kuin ja valmis vastaanottaa. Ja siellä on se ero Suomeen nähden, että jos meillä on niin TE-toimistoissa ja kunnilla on yhteensä noin 4000 ihmistä tekemässä tätä työvälitystä, niin Tanskassa... Se on 12 000 ihmistä. Et niillä on niinku paljon parempi konekin tässä välittämässä tätä työtä ja, ja, ja ne vie niitä paljon niinku jatkokoulutuksia ja muuta. Et niitä pitää olla aktiivisia tässä näin myös, myös siellä Tanskan päässä ja se markkina on tosiaan, kun se on vähän pienemmällä alueella tai aika paljonkin pienemmällä alueella, niin se on helpompi siirtyä. Meilläkin on ongelma, että meillä on meillä on työttömiä tuolla Kainuussa ja, ja, ja täällä olisi töitä tai, tai muuta. Ei tällaisia etäisyyksiä on muissa Pohjoismaissa. Mutta siis, että nimenomaan tuo, että voisiko se, se toimia Suomessa, että olisi velvoittavuus ja sit jos olisi enemmän myös sitä palvelua? No meillä on, meillähän tulee karenssit, jos et ja, ja, sitten tässä on pientä kannustavuutta tässä työttömyysturvassa, jossa lähdet niin aktiivitoimiin. Siellä on pieni kannustavuus siihen osaan ja se, se, on kannustanut ja siellä käy, käy ihmisiä kyllä. Mutta et, et lisäisi sitä. No mun mielestä tässä on nyt aika kovat sanktiot päällä, ää, jos ei lähde. Niin kun, ää, ja, ja sitten jos itse sanoo itsensä irti, niin myös tulee karenssi siihen työttömyysturvaan, että, että sä saa sitä heti. Et on meillä tällaisia ää, niin negatiivisia sanktioita, jos voisi sanoa, tai kannusteita. Joo, miten Mika, ton tyyppinen että lisättäisiin vielä velvollisuutta nykyistä. Uskoiko että tuo on semmoinen, mihin hallitus joutuu mennä? No en tiedä. Nyt aikaa. esimerkiksi meillähän on TE-palveluiden siirto kunnille. Sitten meille tulee esimerkiksi kassoille mahdollisuus järjestää se, tätä se, työllisyyspalveluita tässä halli tämän hallituksen päätöksellä. Mitkä, no tämä jälkimmäinen, eli kassoille oikeus, niin Tanskasta oppineena niin voisin kuvitella, että onnistuessaan se on hyvä, koska nythän meillä on se ongelma aidosti, että mä en tiedä aina, että nämä työllistämispalvelut, niin kohtaako ne aidosti niitä ihmisiä, jotka siitä hyötyy. Eli kyllä on valitettavasti nähnyt lähipiirissä ja varmaan on kauhean moni muukin nähnyt niitä, että sinne mennään pyöritteleen sormia ja sinne otetaan esimerkiksi asiakkaaksi sellaisia työttömiä, joista tiedetään, että ne on hyvin, hyvin vähän aikaa työttömänä ja tulee työllistymään, mutta sitten meillä on tilanne, jossa on pitkäaikaistyöttömiä, jotka ei saa niiden palveluiden kautta merkittävää hyötyä. Ja mitä tulee vielä tuohon Ruotsiin Pakko sen verran palata, että se on ihan totta, että siellä on tavallaan yrityskohtaisesti työntekijöillä enemmän, enemmän tavallaan valtaa, kuten esimerkiksi näissä hallituksissa. Mutta täytyy myös ottaa huomioon, että kun mennään tähän rusinat pullasta vertailuun, niin Ruotsissahan ei ole yleissitovi, yleissitovia työehtosopimuksia. Eli se on siinä mielessä erilainen, erilainen myös Ruotsin, Ruotsin työmarkkini. Eli kyllähän se aina, jos tehdään muutoksia, niin silloin jotakin tapahtuu. Eli ei voi suoraan verrata keskenään siinä mielessä Suomea, Ruotsia tai edes Tanskaa, joilla molemmilla julkisen talouden tilanne on merkittävästi parempi kuin Suomella. Joo, nämä on just kokonaisuuksina. Mm. Pitää katsoa kokonaisuuksina se, että Ruotsissa työtä kattavuus on samaa luokkaa kuin Suomessa, vaikka meillä on yleissitoista. Meillä on niin kuin, tässä mielessä, ne on järjestäytynyt, ne arvostaa järjestäytymistä työnantajapuolella ja palkansaajapuolella enemmän, kuin täällä, että ne tekee sitä työtä. Se, mitä tähän TE-toiminnon siirtoon kunnille, niin sehän edellisen hallituksen aikana laitettiin liikkeelle, nyt se on vaan niin kuin vahvistettu, että se siirtyy ensi vuoden alusta. Se on hyvä juttu, koska kunnat, niillä on intressi saada ihmiset töihin, myöskin omalta kannaltaan, että se tuottaa verotuloja kunnalle ja, ja noin poispäin. Ja sitten siellä on tulla järjestelmässä se, että jos on pitkäaikaistyötä, niin se kunnan osuus tulee kasvamaan. Siitä, se on hyvä kunnes. asia. Ja se tavallaan niin kunnalla on insentiivi niin saada ne ihmiset tuota, niin töihin. Siellä on tämmöinen, ja nyt kunnan ja sitten TE-toimiston palvelut on nyt niin yhdessä. Ne oli erikseen ennen, nyt on yhdessä konttuurissa kaikki, ja ne, ne osaamiset on siellä, ja niillä on niin kuin, äh, oikeus... Niin kuin, viedä niitä asioita eteenpäin parempi kuin tänä päivänä, ja sitten se, että kunnat tekee aika paljon yritysten kanssa yhteistyötä. Ja, ja monella tavalla, ja tämä on yksi lisätapa, millä yritysten kanssa tehdään yhteistyötä. Ja se tuo, se on ihan luonnollinen tapa. Ja, ja sitten tämä kassojen mukaanottaminen, niin kassat itse halusi sitä, ja ne esitti sitä tota, niin, niin hallitusohjelman neuvotteluissa. Unohdit mainita alussa, kun sanoit, että pelkästään työnantaja ja elinkeinoelämä sai tavoitteita läpi, niin sai sinne kassatkin. No tavoitteen. kassat sai tämän, ne halusi tämmöisen vaikuttamisen ja se sopii hirveän hyvin, että se, kun kassat maksaa tämän ansioturvan niin kuin vakuutusmaksujen kautta, niin ne tulee sitten tähän työn välitykseen mukaan ja palvelemaan niitä, niitä, yksittäisiä ihmisiä sitten myöskin. Tämä no, on hyvä Yksi yhteen. Mitä? että menee yksi yhteen. menee yksi yhteen ja molemmilla on niin saada mahdollisimman nopeasti ihminen ää, töihin. Sehän on se, niin se ydinkysymys näissä. Et se kannustaminen tulee kuntien taholta ja sitten se tulee. Valtiolle ei ollut samanlaista kannustinta, jos mä sanoisin tässä TE-toimistossa, koska se on ollut niinku, vähän niinku, hahmoton orgaani noin, että tämä kuuluu meidän virkavelvollisuuden tehdä tätä, mutta siellä ei ole sitä kannustinta, että jos me ei tehdä tätä, niin se on sitten koko valtion juttu. En tiedä, onko se paljon vaikuttanut siihen, mutta kunnilla on ainakin vaikutus. Siinä on intensiivi. Intensiivi tehdä se. Joo, mitä te ajattelette siitä, että jos nämä työmarkkinat ei jousta, niin sitten yritykset alkaa palkata ihmisiä freelancereina. Ja niin kuin Alustatalous on yksi, mutta myöskin pienemmätkin yritykset sitten ikään kuin työllistää tämmöisellä tyyppisesti. Sitä, sitä tapahtuu. 200 000 ihmistä on tänään tämmöisiä yksinyrittäjiä ja muita ja se, se tulee olemaan erityisesti näillä tavallaan vähän niin kuin uusilla alueilla, jossa niin kuin, äh, syntyy niin kuin uutta työtä, niin ne ensimmäiset on tällaisia yksinyrittäjiä ja, ja, ja sitä kautta sitten mahdollisesti kasvaa, kasvaa. Ja, ja tämä on yksi semmoinen ilmiö ja meidän kaikkien pitäisi miettiä, että mikä on niiden niin turvan rakenne sitten, kun he semmoisessa tilanteessa työskentelevät. Ja ne on aika monetkin ihan samanlaisessa asemassa kuin palkansaajia siellä yrityksessä. Monetkin koska on just niin... miettiä, että kun toi lisääntyy, niin se siitä, että nämä, on liian jäykkiä esimerkiksi nämä sopimukset. No ei, mun mielestä se ei kerro siitä kauheasti, koska ainahan ainahan on ollut yksi yrittäjiä. Mutta, ja ne on aina ollut niillä uusilla alueilla käytännössä. Se ajatuksia tähän? Niin vaikea se on sanoa, mutta kyllähän se nyt jostain kertoo, että nyt meillä mainostetaan pitkin telkkareita, kaiken maailman kevytyrittäjäpalveluita ja syntyy, syntyy tämmöisiä niin kuin hyvin, hyvin kevytrakenteisia yri, yrityksiä, yksinyrittäjiä, jotka laskuttaa laskutuspalveluiden kautta. Että jostainhan se kertoo, että tähän, tällaiseen on menty ja jos ajatellaan monia, monia tavallaan toimialoja, vaikka no rakennusala on hyvä esimerkki, niin kyllähän sielläkin on merkittävissä määrin esimerkiksi toiminimellä toimivia, no ne on yleensä niitä osaajia niin sanotusti, jotka oikeasti tietää mitä tekee, ne haluakin tehdä toiminimellä tai yksinyrittäjänä, osakeyhtiönä ni niin töitä, mutta että kyllähän se jostain kertoo, että tavallaan tilanne on se, että nykyään mennään mieluummin vaikka tekemään sen kevytyrityksen kautta sen sijaan, että työllistyttäisiin siihen yritykseen työntekijänä. No, mutta tietysti siis se toimii esimerkiksi hirveän hyvin sellaisessa tilanteessa, että sä oot opiskelija ja sä tarvit jostain jotain pientä lisätuloa pikkusen. Voit tehdä silloin tällöin joskus ja jouluna. Niin se on kauhean kätevä tapa, että sä voit tavallaan olla oman elämässä herra ja laskuttaa silloin, kun sulle sopii ja tehdä töitä silloin, kun sulle sopii. Näissä on, ja tapahtumataloudessa on niin kuin aika paljon sitä yksityrittäjyyttä ja semmoista, ja, ja esittävässä taiteilijoissa on muita. Ja tässä on niin mielenkiintoinen tämä vuokratyön määrä, kun se kasvaa myöskin, on kasvanut tässä, niin se just siihen työvoiman joustoon liittyvä asia. Mutta siinä Ruotsissa ja Suomessa on niin ero, että Ruotsissa se vuokravirma, kun ottaa sen työntekijän sinne, niin silloin on tietyllä tavalla suurempi into pitää sitä siellä työmarkkinalla, koska se joutuu vähän siinä maksamaan sitä, jos se joutuu odottamaan sitä työpaikkaa. Niin, niin sille ää, työntekijälle. Ja Suomessa se on niin, että jos se työ loppuu, niin se loppuu se vuokravirman maksuvelvollisuus. Ja, ja tavallaan niin, kun siellä on vähän erilainen malli. Ja siellä on monet nuoret menee tuota, niin, niin, sen vuokravirman kautta työmarkkinoille, menee kokeilemaan erilaisia työpaikkoja, että mihin, mihin mä voisin oikeasti, mistä mä voisin tykätä. Ja, ja se on paremmin jotenkin hallussa siellä Ruotsissa tämä vuokramarkkina. Ei ongelmat ole sielläkään, mutta se on paremmin hallussa. Ja siinä vuokravirmalla on tullut vähän enemmän vastuuta huolehtia siitä, että löydän tuolle Pekalle töitä tässä nyt ja niin poispäin. Mm. Ja on esimerkiksi hoiva tullut Suomessa nyt näitä tämmöisiä ratkaisuja. Että... Se on tullut ihan työvoimapulasta johtuen. Että se on öö, niin kuin joku hyvinvointialue, että tänä päivänä ne joutuu paikkaamaan sitä hoitajapulaa ää, tota, ja ja, ja ja hoitohenkilökunnan pulaa, niin ne joutuu niin vuokrafirmoista hakemaan. Ja sitten on sielläkin tullut sitä, että osa palkansaajasta haluaa tämmöisen vähän vapaamman niin kuin, niin kuin tilanteen omaan työhönsä, että voi sijoittaa sitä työaikaa. Ja vuokrafirma on siinä hyvä. hyvä. Elämäntilanteesta johtuen voi olla, niin kuin, ja kun tietää, että töitä on olemassa. Joo. No niin siis. Se mitä vuokrafirmoista tiedän, niin se, sehän on aina vähän sillä lailla, että tavallaan niin kuin omakohtaisen kokemuksen kautta, että sieltähän sitten ei aina välttämättä tiedä, että mitä sieltä sitten tulee sinne työpaikalle. Mutta jos ajatellaan niin kuin vuokrafirmojen käyttöä esimerkkinä rakennusalalla, niin kyllä se yleensä on suunniteltu sellaiseen niin tavallaan avustavaan työhön tai tilanteeseen, jossa yritykselle syntyy jostain syystä enemmän kysyntää sille työlle kuin mitä sillä on tavallaan tarjota omia työntekijöitä siihen työhön jollakin yksittäisellä hetkellä. Johonkin työmaalle tarjotaan kiireapua nopeasti, niin sitten voidaan käyttää sitä vuokrafirmaa. Se on hirveän kätevä siinä mielessä, että sä voit ottaa sieltä vaikka pariksi viikkoa jonkun tyypin, sä tiedät, että sille hommia ja pidät sen sen pari viikkoa ja sitten kun se loppuu, loppuu ne hommat, se on vaikka etukäteen tiedossa, että sen jälkeen ne ei ole uusia työmaita, niin sit siitä päästään nopeasti eroon. Ja se työnantaja, joka sen vuokrafirman sinne soittaa, niin ei sen jälkeen enää kannata vastuuta, että vuokrafirmalle tosiaan sitten. Ja yleensä sillä tulee opiskelijoita, opiskelijoita nuorempaa väkeä ja toisinaan hyviäkin työntekijöitä. Ei se sitä, sitä kerro, että vaikka olisi vuokrafirmalla, niin ei voisi, voisi olla hyvä työntekijä, mutta kyllä se on vähän arpapeliä tietysti Sitten niissä on kuitenkin se, että kun se vuokrafirman työntekijä otetaan siihen työyhteisöön, niin sillähän ei ole sitä työyhteisöä, niin kuin niitä kaikkia käytänteitä tiedossa. Ja se on tavallaan vähän just tällaisessa tilanteessa, että se joutuu joutuu tekemään niitä suorittavia töitä ja, ja, ja ovat niissä, niissä mukana. Mutta sitten kun se työyhteisön niin kun osaamista pitää nostaa, niistä ei sinne vuokrafirmaan tyypille pystytä nostamaan sitä osaamista. Se tulee siellä olemassa olevalle henkilöstölle. Näissä tavallaan niin kausivaihteluissa ja työvoimavaihteluissa vuokrafirma on ihan asiallinen. Ja sitten, jos pystytään tarjoamaan vuokravirmassa, on ihmisiä, jotka haluaa tehdä ja vaihtaa paikkaa, niin se on tietyllä tavalla turvallinen tapa tehdä sitä myöskin. Mm. Mm. Otetaan viimeinen kysymys tähän jaksoon. Niin miten saataisiin lisää sit työllistäviä yrityksiä Suomeen ja ehkä uusi yrityksiä vielä? Kumpi haluaa ottaa ensin? on valmis resepti suoraan. Mm. No. Me yrittäjä, ja hän melkein onkin yrittäjä. Joo, niin, no, en sentään. Niin, mutta tuota, kyllä mä sanoisin, että se mitä alussakin puhuttiin, niin jokainen niissä ä, yrityksissä oleva työntekijä, ä, toimihenkilö haluaa niin kuin menestyvän yrityksen, niin se henkilökunnan ä, osaamista huolehtiminen, ja siellä on kuitenkin se potentiaali ä, kasvulla olemassa. Ja, ja sitten siellä kun hyödyntää sen osaamispotentiaalin, parhaalla mahdollisella tavalla, hyvällä, hyvällä tuota, niin vuorovaikutuksella ja johtamisella, niin kyllä sieltä niin kuin aina ideoita löytyy. Ja sitten totta kai yrittäjä itse ja omistaja itse on myös avainasemassa. Että kyllä, ja se on ihmisistä kiinni kuitenkin viime kädessä ja niiden, niiden taitojen kasvattamista ja olosuhteista. Eli tämmöisellä järjestelmätasolla jatkettaisiin kuten ennenkin käytännössä? No, järjestelmätasolla voidaan painopisteitä siirtää. Meillä on näitä ää, keinoja, millä me voidaan, niin kuin tässä puhuttiin tästä TKI-vähennyksestä, niin se on yksi tapa, jolla yritys laitetaan niin kuin miettimään, että olisiko meillä joku, millä me tehtäisiin toi paremmin ja me saadaan siitä vähän, kun me panostetaan siihen, me saadaan siitä vähän verohyötyä ja se kannustetaan sillä tavalla. Esimerkiksi. No ykkösenä voisi mainita osaamisen, eli kun sä, jos sä oot työnantaja, niin sä haluat itsellesi parhaat työntekijät, se on se lähtökohta, Joten, jolloin työmarkkinoilta pitäisi löytyä osaavaa työvoimaa. Tämä on ihan ykkösasia ja siihen on panostettavaa niin yliopistoissa, korkeakoulussa kuin ammattikoulussa. Tämä on ihan ykkönen. Sitten toinen on se, että sillä työnantajalla sillä syntyy kysyntää. Eli tavallaan nythän meillä on tilanne, että jos ajattelet, että työntekijälle maksetaan 3000 euron palkkaa, niin kyllä se pääsääntöisesti yrityksessä lasketaan kakkosen kertoimella, että mitä pitää tulla sisään firmaan, siis vähintään kakkosen kertoimella. Eli on tonni sisään firmaa, että voit maksaa kolmen tonnin niin ollaan tilanteessa, että meidän on pakko saada kevennettyä verotusta tai jotenkin saatava meidän työlli esimerkiksi hallintaan työmaksut työntekijän palkasta, jotta ei se työllistämisen kynnys kasva. Eli saadaan syntymään työpaikkayrityksiä. Niin nämä on ihan keskeisiä. Ja sitten kolme. Toisaalta myöskin se luottamus sille yrittäjälle siitä, että tämä yhteiskunta arvostaa yrityksiä ja haluaa, että tähän maahan syntyy lisää yrityksiä, jotka palkkaa työntekijöitä, eikä niin kuin välillä tuntuu siltä, että Täällä on, tässä maassa on vain oikeuksia, oike, oikeuksia kaikilla muilla, paitsi yrittäjillä, jotka synnyttää niitä työpaikkoja. Eli tämä on niin kuin yhteispeliä. Pitää olla työntekijällä hyvä työpaikka, mutta sillä niitä työpaikkoja ei ole, jos ei ole niitä yrittäjiä. Ja siihen on saatava panostettua kaikki, kaikki, mahdolliset keinot. Ja siihen tämä hallituskin muun muassa tähtää. Ja lisää toimia selvästi tarvitaan. Ja kyllähän se niin on, että, että, vaikka me mitä tässä sanotaan, niin yritys, kun se palkkaa ihmisen, niin se palkkaa sen siihen tarpeeseen, mitä se siellä yrityksessä on. Että se, ja, ja, silloin kun se hakee sinne, niin se hakee just parasta osaamista ja parasta tyyppiä siihen, joka tulisi sinne töihin. Että se on kuitenkin se ydin, mikä tässä viime kädessä on. Ja tarve syntyy kysynnästä, ja jos ei ole kysyntää, niin silloin tarvetta yritykselle ei synny. Joten meidän täytyy saada aikaiseksi sitä kysyntää, ja siinä mennään muun mm. muassa tähän verotukseen, minkä takia on tärkeää, että me säilytetään niin työntekijöillä kuin omistajilla ostovoima, synnyttää investointeja tähän maahan ja työntekijöille siihen, että ne pystyy käyttämään sitä palkkaansa muuhunkin kuin esimerkiksi asumisen, liikkumisen tai ruoan kustannuksiin palveluihin, jotka itsessään synnyttää lisää työpaikkoja, palvelusektori tähän maahan, sisä sisämarkkinoille. Nämä on tärkeitä asioita. Joo, itse asiassa ihan pika vielä, niin tähän voi vastata lyhyesti, että mitkä terveiset lähettäisitte nyt lakkoilijoille, lakossa oleville? no mä lähettäisin kaikille osapuolille, että menkää neuvottelupöytään. Kyllä se ratkaisu sieltä löytyy. Mä muistuttaisin, että vaikka painostetaan lakkoon, niin sinne ei ole pakko mennä. Ja jos haluat mennä lakkoon, niin sitten menet lakkoon. Ja toisaalta sanoisin SAK-johdolle ja Jarkolle, että mä en ymmärrä, että minkä takia te poistuitte neuvottelupöydästä. Lähditte sieltä ihan omin itseni ja kävelee pois, kun te olisitte voinut pysyä siellä ja pyrkiä neuvottelemaan. Tuokaa itseesi omat ratkaisunne, millä saadaan tämä maa pelastettua. Niin en epäile, etteikö niitä voitaisiin ottaa huomioon siinä. Okei, okay, hyvä. Kiitos Miko ja kiitos Laura. Kiitos. kiitos.